Tässä Yle Uutisia Hämeeseen ja Kai Pohjanen. Hyvää iltaa. Papilloomavirusrokotukset käynnistyvät marraskuussa. Suojelupoliisi vahvistaa vakoilun ja on aloittanut esitutkinnan. Jamaikalaista pikajuoksia tähteä Usain Boltia odotetaan tammikuussa Suomeen ajamaan rallia. Suoralinja haastaa, voiko maailmaa parantaa adoptiokoira kerrallaan. Hämäläiset kouluterveydenhoitajat valmistautuvat parhaillaan mittavaan rokotusrumbaan. Ensimmäisenä kohdunkaulan syöpää vastaan rokotetaan kaikki 9-luokkalaiset tytöt. Ensi keväänä vuorossa ovat 6. ja 7. sekä 8-luokkalaiset. Rokotuksia on 3, jotta ne antavat riittävän suojan kohdunkaulan syöpää vastaan. Muutaman vuoden takainen sika-influenssakatastrofi on saanut monet vanhemmat miettimään HPV-rokotteen hyödyllisyyttä. Monenlaisia vastauksia on tullut. On paljon vanhempia, jotka toteavat, että rokotus ehdottomasti pitää ottaa. Mutta toki on myöskin sellaisia vanhempia, jotka miettivät sitä, kannattaako rokotus ottaa, onko siitä mitään hyötyä ja mitä haittavaikutuksia rokotteella on. Kyseessä nyt on kuitenkin ihan erilainen rokote kuin silloin vuonna 2009, jolloin sika-influenssarokote annettiin. Eli nyt on kyseessä pitkään Suomessakin tutkittu rokote. Lahden seudun kuntatekniikka tasapainottaa talouttaan lomautuksin ja irtisanomisin. Kuntatekniikka lomauttaa 29 henkilöä toistaiseksi ja irtisanoo 4 henkilöä. Lisäksi koko henkilöstö voidaan lomauttaa 4 viikoksi ensi vuoden aikana. 5 Lahden seudun kunnan omistavan kuntatekniikan palveluksessa on noin 140 henkilöä. Pälkäneellä kunnanhallitus ehdottaa Epalan ja Laitikkalan koulujen lopettamista. Epalan osalta tulos syntyi äänin 7-2. Lopullisesti koulujen tulevaisuudesta päättää kuitenkin kunnanvaltuusto. 4 vuotta sitten Pälkänen luopui koulujen lakkautuksista kiivaan keskustelun päätteeksi. Nyt tavoitellaan runsaan 300 000 euron säästöjä. Indoor Group keskittää huonekalukaupan logistiikkatoimintansa Askon alueelle Lahteen ensi vuonna. Yhtiö vuokraa Renoirilta noin 44 000 neliömetrin tilat. Kiinteistössä toimii myös TS Log Oy, jolla on vuokralla logistiikkatilaa noin 10 000 neliömetriä. Tavaroiden itse tekeminen, mutta yhdessä muiden kanssa on yhä suositumpaa. Tekniikasta kiinnostuneet harrastajat voivat kokoontua työskentelemään yhdessä Hacklabiin. Se tarjoaa jäseneensä käyttöön työpajan ja monenlaisia yhteisiä työkaluja. Tampereella toimii yksi Suomen 5 hakkeritilasta ja maailmalla tällaisia yhteisöllisiä, kaikille avoimia työtiloja on melkein 1000. Tästä ovesta Tampereen Tammelassa käydään sisään hakkerikommuuniin. Tampere Hacklab 5V on yhteisö, joka ylläpitää omaa harrastetilaa tekniikasta ja teknologiasta kiinnostuneille. Kuukausimaksua vastaan sen jäsenet saavat jatkuvan pääsyn tilaan ja käyttöönsä sen työkalut. No, meillä hakkeri merkitsee tätä perinteistä hakkeria, joka on kiinnostunut, innostunut teknisistä asioista ja halukas ymmärtämään, miten joku asia toimii oikeasti ja miten asialle voidaan tehdä jotain parantaakseen sitä. Tehdä niin sanottu hack, eli parantaa laitteen tai asian perinteistä toimintaa. Työpajassa on käytettävissä työkaluja, jotka ovat yksittäiselle harrastajalle liian kalliita tai turhan suuria kotiin sijoitettavaksi. Tällaisia ovat esimerkiksi tietokoneella ohjattavat 3D-tulostin ja laserkaiverin. Hacklabissa on myös elektroniikkapöytiä ja siellä on yhteinen osavarasto. Jos nyt suomalaisille sanoo, että se on tietynlainen kommuuni, niin ei kai se nyt kauhean kirjasana enää tänä päivänä ole. Et käytä toisen laitetta ja käytä sitä hyödylliseen toimintaan, äläkä panttaa sitä itsellesi. Hacklabissa harrastaja viehättää yhdessä tekeminen. Tässä on niinku tämmöinen yhteisö, missä on muita niinku samanhenkisiä ihmisiä ja pystyy justiin tekemään niinku isompiakin projekteja. Työpajalla tehdään muun muassa 3D-tulostettuja koristeesineitä ja varaosia, korjataan ja muokataan elektroniikkalaitteita sekä rakennetaan robotteja. Kyllähän se aina on hienompi itse tehty esine, että itsellä se on justiin tämä robottirakennus semmoista, että valmiita ratkaisuja harvemmin löytyy edes, että se on vähän pakostakin joutuu tekemään itse sen. Pätevyysvaatimuksia ei hakkeriyhteisössä ole. Tampereen Hacklabiinkin mahtuu vielä uusia harrastajia mukaan.
Päijät-Hämeestä kotoisin oleva heittopeli Mölkky on kasvattanut vauhdilla suosiotaan. Yksinomaan Ranskaan on tänä vuonna toimitettu jo yli 100 000 peliä. Peleistä vain murto-osa siis jää kotimaahan. Mölkkyä valmistava Päijät-Hämeen koulutuskonserniin kuuluva Tuoterengas tarjoaa työhön valmennuspalveluita 8 jäsenkunnalle Päijät-Hämeen alueella. Mölkky on vain yksi, mutta varsin tuottoisa osa Tuoterenkaan toimintaa. 18-vuotias Anita on yksi Tuoterenkaan työllistämistä nuorista, joka ehti olla puolisen vuotta työttömänä ennen kuin puolen vuoden pesti pitkälti Mölkyn menestyksen ansiosta aukeni. No mä poltan aika paljon tästä lautaa ja oon mä välillä tuolla Pakkaamon puolellakin keräämässä noita pelejä. Olihan se silleen tärkeää, että pääsi jonnekin, ettei tarvi olla työttömänä. Mölkyn tilauskanta on niin hyvä, että se on vaikuttanut myös muihin alihankintatöihin, joita Tuoterengas tekee. Koko ajan joudumme supistamaan ja vähentämään näitä alihankintatöitä. Mölkkytuotanto kasvaa sitä tahtia, että joudumme keskittymään ihan tämän mölkyn valmistamiseen. Piristysruiskeen Mölkyn menestykselle antoi yhteistyösopimus Nelostuotteen kanssa, joka vastaa Mölkyn kansainvälisestä jakelusta ja markkinoinnista. Tuoterenkaan saama tuotto Mölkystä on huomattava. Vajaan 7 miljoonan liikevaihdosta Mölkyn osuus on 2 miljoonan euron luokkaa. Voikin kysyä, että mitä jos Mölkkyä ei olisi? Jos meidän sama määrä ihmisiä täytyisi valmentaa työhön, mitä me teemme tänä päivänä, työllisyystilanne on semmoinen, että ei se ihmismäärä ainakaan pienene, mikä tämmöistä valmennusta tarvitsee, niin meidän täytyisi kuntien täytyisi rahoittaa sitä sitten jollain muulla tavalla. Nyt me emme ole olleet kuntien kukkarolla kertaakaan sen jälkeen, kun kunnat on meidät aikoinaan perustanut. Entä jääkö Mölkyn menestystarina sitten yksittäiseksi? Tietysti tuotekehityspuolellakin pitää olla aktiivinen, että ei käy niin kuin jollekin suurille suomalaisille yrityksille on käynyt, että meidän täytyy kuunnella markkinaa, katsoa mitä meidän täytyy tehdä ja kehittää varioita pelistä. Lahden hiihtostadionin normaalimäen saneerausurakka on edellä aikataulusta ja korjaustyöt valmistuvat marraskuussa. Mäkihyppäjät pääsevät testaamaan 3,5 miljoonalla eurolla uusittua normaalimäkeä heti, kun sää- ja lumiolosuhteet sallivat. Remontissa toteutetut tekniset ratkaisut ovat jo herättäneet kansainvälistä kiinnostusta. Täällä on sähkötekniikka tullut mukaan valmennuksen avuksi. Esimerkiksi vauhtimäessä voidaan mitata koko vauhtimäen osalta mistä kohtaa hyvänsä hyppäjän nopeus. Eli tämmöinen vauhtimäessä hyppäjän laskuasentoa, suksen liukkautta ja kaikkia muita tämmöistä ylimääräistä tekniikkaa on saatu tänne mäkeen. Sekä sitten tietysti tärkein asian, että suomalainen tuotekehitys on tuottanut suomalaisen jääladun. Radiotoiminta Suomessa ja Tampereella juhlii huomenna 90-vuotista taivaltaan. Tampereen yliopistossa järjestetään kaikille avoin juhlaseminaari kello 10-16. Yle Tampereen ovet ovat puolestaan avoinna kaikille halukkaille kello 10-14. Tuolloin voit tulla katsomaan vaikka tätä studiota, josta Yle Uutiset Hämeestä lähetetään. Illan katsoja lähettämässä kuvassa on erämaan tuntua. Tämä kuva on otettu Lapakiston luonnonsuojelualueella Nastolassa. Marraskuu näyttää käynnistyvän Hämeessä sateisissa merkeissä. Aamulla saadaan monin paikoin vesisadetta. Lämpötila on 5-7 astetta. Iltapäivällä tulee yhä monin paikoin vesikuuroja. Lämpötila on 5-8 astetta. Näin meiltä tänään. Nyt lähetystä jatkaa Arto Nurmi.